Eli nyt lähdetään reissulle Cape Coastiin. Se on kaupunki 90 kilometrin päässä Winnebasta. Ja tää on Trotro, tää kulkuväline, missä me nyt ollaan. Eli tää on tämmönen pikkubussi. Tässä on, mitä mä sanoisin, vajaa 20 ihmistä. Aika tiivis tunnelma, mutta ei oo kyllä toisaalta hirveän kalliskaan tapa matkustaa. 2,50 € maksaa tää 90 kilometrin kyyti. Vähän voi sanoa, että ahdastaa, että mulla osuu polvet etupenkkiä, mulla on reppu tässä sylissä, niin se tuntuu, että vaikka tulee kolari eikä turvavyötä, niin tästä kyllä varmaan lennä mihinkään. Tiivis on tunnelma. Tämä siis toimi vuosisatoja eurooppalaisen ikään kuin tämmöisen hallinnon keskuksena täällä Ghanan alueella. Ja sitten tämä oli myös ikään kuin Atlantin täällä päässä, niin tämä oli transatlanttisen orjakaupan tämmöinen päänäyttämö. Että täältä on hirveä määrä ihmisiä sitten viety Atlantin ylitte orjuuteen. Ja paikkanahan tämä on kyllä tosi nätti. Ja nämä rakennukset on itsessään tosi vaikuttavia. Sitten tämä ympäristö on tosi kaunis tässä rannikolla, meren ääressä. Mutta paikan historia on sitten aika paljon karumpi. Lähdetään katsomaan. Opas kertoo, että tällaisissa melko pienissäkin tiloissa niin täällä on saattu pitää satoja ihmisiä. Aivan järkyttävää. Tää on niin nytkin semmonen suhteellisen, no vois sanoa ehkä se on vähän märkä, vähän tunkkainen ilma tällä hetkellä. Voin kuvitella, kun tällaisen pienen tilaan tähän pistetään 100 ihmistä, niin tää on aivan hirveä paikka. Ja sitten niin kuin näkyy, niin nämä tämmöiset pikkuikkunat, missä nyt niihinkin on sitten pistetty vähän kalteria, niin nämä on ollut ainoat, mistä tänne on todellisuudessa tullut valoa ja raikasta ilmaa. Tässä tilassa on tehty semmoista valikointia, eli että mitkä näistä orjista lähtee Amerikkaan, Atlantin ylitte orjuuteen ja mitkä sitten jää tänne ikään kuin paikan päälle, eikä niin kuin tähän Ghanaan joihinkin hommiin. Eli käytännössä kaikista vahvimmat ja terveimmät vaan otettiin, koska tiedettiin, että se laivamatka on niin rasittava, että ainoastaan kaikista ikään kuin sitkeimmät yksilöt selviää siitä hengissä sitten. Ja tästä seinän läpi, tästä meni oviaukko ennen, siitä lähti tunneli ja sitten sitä kautta kuljetettiin ihmisiä tuonne lähemmäksi rantaa, josta sitten lastattiin laivoihin ja kuljetettiin Atlantin ylitse. Tässä on rakennettu tämmönen, kuinka tätä nyt kuvaisi, vähän tämmönen alttarin tyylinen tai tämmönen taso, mihin saa sitten laittaa tämmöisiä muistoja ikään kuin kunnioittaakseen ihmisiä, jotka on joutunut kohtaamaan tämän kaiken. Ja koska eurooppalaiset oli investoinut tänne ja ne halusi pitää tän itsellänsä, tämän paikan, niin kaikkia ulkoisia uhkia varten ne myös rakensi puolustusta tänne, josta täällä onkin nyt vähän näytillä. Täällä on näitä ihan autenttisia tykinkuulia. Tämmönen aika pienikin painaa jo lopulta. Tää on varmaan jonkun verran toista 10 kiloa sitten. Tän muurin sisällä on mennyt semmonen tunneli, mitä pitkin
sitten orjuuteen lähteviä on kuljetettu tuolta noista selleistä tonne päätyy, mistä sitten niitä on lastettu laivaa. Ja se tunneli on nyt jo sittemmin suljettu, mutta tästä nyt niin voi ihan pikkusen nähdä ihan törkeen syvä. Ei näy oikeastaan paljon muuta kuin pimeätä, mutta tätä muurin sisustaa pitkin on sitten kuljetettu. Tässä on kuolemansellin sisäänkäynti. Eli semmoset, no kuinka me sanotaan sitten vangit, orjat, millä nimellä nyt kutsutaankaan, niin kun sitten jotkut heistä on määrätty kuolemaan, niin tää on se paikka, missä he on odottanut sitä. Lähdetään sisään katsomaan, uskalletaanko käydä. Todella kolkko paikka. Me osallistuttiin tuossa semmoiselle opastetulle kierrokselle myös. Ja se opas sanoi tosi hyvin mun mielestä siinä sen kierroksen päätteeksi, että tärkeintä mitä ihmiskunta voi tänä päivänä tehdä on se, että me tiedostetaan asiat, mitkä on tapahtunut ja me tehdään työtä sen eteen, ettei sellaista asiat toistu, kuten vaikka mitä liittynyt kaikkeen transatlanttiseen orjakauppaan. Kello on nyt jotain 10 illalla ja varmaan hiljalleen mennään tässä nukkumaan. Mutta ei kai siinä, niin reggae-musiikki pauhaa. Tuossa ottaa tuolla kaiutimeen seinän takana. Ja se on mielenkiintoista, että tämä valo on tämmönen sininen. Et monestihan tällaista käytetään, ettei ihmiset piikittäisi huumeita jossain paikoissa, missä näin ei haluta tehtävän. Että täällä on niinku tämän väriset valot, mutta sitten kuitenkin niinku kannabiksen haju nyt tulee kuitenkin koko ajan jostain. Että ilmeisesti poltella saa, mutta ei piikittää. Näihin tunnelmiin, niin hyvää yötä. Valmistuu se aamiainen näissäkin olosuhteissa. On kyllä. No hän näyttää mahtavuutta nyt selvästi. On aika erilaiset puitteet kuin missä tottunut, että Suomessa siinä niin heräilee ja hanasta tulee kylmää ja kuumaa vettä ja sähköt löytyy ja jääkaapit löytyy ja kaikki mahdolliset. Tää on tässä näin niin kadun varressa tämmönen pieni syvennys, niin täällä sitten on niin keittiö. Mä sain nyt aamupalan, eli tässä on kananmunia ja sipulia, tämmönen munakas ja sitten myös kahvia. Eli koska ghanalaiset ne juo yllättävän vähän kahvia, ottaen huomioon sen, että täällä kuitenkin viljellään kahvia Ghanassa. Ja mä en ole löytänyt ikinä mitään muuta kahvia kuin Nestle pikakahvia. Tää on ainoa kahvi, mitä mä oon täällä juonut ja löytänyt. Mutta nyt täällä näin niin Cape Coastin reissulla, niin mä otin tällaisen purkin mukaan tuolta itselleni. Tää oli mulla repussa, koska menee kysyä paikallisilta kahvia, niin sitä lähinnä ihmetellään ja kellään ei oo. Niin. Eli käytännössä on niin sai niinku veden täältä ja kahvit sitten omasta purkista. Mut käy se näinkin. Tää Cape Coastin reissu on ollut tosi monellakin tapaa virkistävä. Tätä reissua tehdessä mä oon siis ollut täällä suunnilleen 4 viikkoa. Itse opiskelu, se ei ole kuitenkaan täällä päässyt vielä alkamaan, vaikka se nyt on se sinänsä ensisijainen syy, minkä takia mä oon tänne nyt täksi kevääksi tullut. Että täällä meni yliopisto-opetushenkilökunta lakkoon lukukauden alusta jo tammikuussa ja lakko on tässä nyt yhäkin jatkunut. Et mä oon ajoittain tuntenut itteni aika tylsistyneeksi täällä ja ollut vähän kurjia päiviä välillä, kun on tavallaan vieraassa ympäristössä eikä sitten lopulta kuitenkaan ole rutiineja hirveästi mitä tehdä. Mutta oon mä jotenkin pysynyt järjissäni, kun mä päätin tehdä yhden taloussosiologian kurssin Jyväskylään. Ja sitten toki myös tää videoiden tekeminen, niin tää on ollut mulle tärkeä projekti.
että on ollut kuitenkin päivillä sitten aina jonkun verran kaikkea mielenkiintoista tekemistä ja tuntuu, että voi niin kuin asettaa itselleen jotain tavoitteita ja pystyy tavallaan tekemään myös sitten työtä niiden eteen. Mutta onneksi nyt ihan näyttää siltä, että se opiskelu viimein olisi pääsemässä alkamaan ja se voi olla ihan tosi piankin, kun mä pääsen sitten siihen käsiksi. You assume for us, like the word assumption. They will imagine that this is what they want. This is what they sit outside, look at us, how we are doing our things, and think, oh, these people, they need roads.